Joo, tää on meidän debyyttikisa, jos nyt näin voi sanoa, sitten Prostokis. Ja pitkäaikainen haave sitten tuota toteutuu. On mietitty tiimin kesken niin kuin kaikkia mahdollisia systeemiä, kuinka se saataisiin hyvin sen voimaisen rataan. Ja, että paljon on käytetty tuota, niin aikaa siihen mietintään ja näköjään vähän kannattikin, että nyt toimii hyvin. No niin, ihan ensimmäinen Prostokki-veto takana. Mites meni? No ei, se oli ihan hyvä veto, että tuota, niin kaikki onnistuu ja ihan sellainen hyvä rykäys. Joo, näytti päälle päin, että auto meni suoraan ja kytkinsäädöt oli kohdallaan. Joo, kaikki niin kuin toimii ja sillä lailla, että ei ollut mitään. Ja nyt on vähän ennakkoa vielä pelistä pois, että tuota, koitetaan sitten vähän nipistä. Nimenomaan ensimmäinen lähtö vasta. Joo. Joo, ja sulla oli siinä Nixonin kaverina. Joo. Siinä on pientä vertailukohtaa heti tämän ensimmäiseen. No onhan, se Nixonin kauan tuota, niin Prostokki ajanut ja niin oikein hyvä sellainen mittari siinä vieressä, että niin hyvin meni. Hyvin meni ja taisi pikkasen peitota. No, ihan vissiin pikkasen. Ja täällä nyt ollaan sitten laajateltu nämä kaksi päivää ja ihan hyvällä tuloksella, että ollaan kakkosena heti Nixonin jälkeen. Lähdet on mennyt koko ajan niin kuin paremmin ja mun mielestä aika hyvä setappi autos, että ei voi muuta kuin jatkaa vain sitten huomenna pudotuskisoihin. Viimeisessä vedossa sitten tuli meidän uusi ennätys 673 ja 334 lähes vauhtia, että ihan näiden eurooppalaisten tuota, kilpakavereiden tasossa mennään. Tämähän on ihan niin kuin meni 110% tämä päivä, että tuota, niin paljon enemmän kuin osattiin ikinä, tai osasin odottaa, että tuota, niin kaikki on plussaa, mitä huomenna tapahtuu, että tuota, niin teen parhaani ja katsotaan, kuinka pitkälle se riittää. Todella mahtavaa. Et sanotaan, että ollaan todella onnellisia, että Hape nyt sai itseluottamus siihen autoon, ja se oli ihan uskomaton. Vieläpä viimeisessä vedossa. Hieno. Todella hieno. Jo viikko sitten mä ajettiin renkaat sisään. Elikkä, et, niinku, ja sitten et kuljettaja nyt vähän on, katsoo vähän missä kalikat on, kun jo 3 vuotta ajanut. Se oli vähän, sai vähän sen jännä fiiliksen pois. Me ollaan koko auton konfiguraatio muutettu nyt. Et, tässä on monta ollut semmoista ulkopuolisia tekijöitä mukaan jeesaamassa. Ja aika paljon töitä jouduttiin tekemään auton kanssa. Elikkä oli ihan viime tippaan niin kuin normaalisti. Ei se suurempi. Kaikki levällä niin kuin aina ennen. Nyt tietyt osat niin kuin loksahti paikalleen. Ja tuntui toimiva. Me saatiin, joka kierros saatiin paremmin ja paremmin se menee. Se oli tällä kielillä, niin se oli aika hyvä. Mä aion vissiin uuden ennätyksen niin kuin tänään. Mä en ole ihan varma, koska mä en muista mikä se kolmas desimaali on. Mä oon kerran ennen ajanut 669, mutta mä en muista mikä se viimeinen on. On. Mutta loppunopeusennätys 334 kilometriä tunnissa. Eli ei voi paljon enempää toivoa. Meni kyllä yli odotusta, täytyy rehellisesti myöntää. Kaikki mihin ollaan koskettu ja saatu säädetty, niin on toiminut hyvin. Elikkä, no nyt oli hiukan hitaampi, muutama tuhannesosa se viimeinen, mutta se oli keli. Eli auto on reagoinut todella hyvin ja nämä jätkät on tehnyt ihan käsittämättömän työn, että mä olisin jaksanut itse tähän lähteä tällä tavalla. Että ne on tehnyt ihan uskomattoman työn. No, mulla on nämä kaikki eläkeläiset, kun täällä on ennenkin ollut. Et Kimmo Kokko, Risto Koskinen ja Jari Kujala ja sitten tietenkin tämä meidän tiimimanagerin Bo Johan Andersson on mukana ja minä. Semmoinen orkesteri meillä on. Tietenkin pääsis antaa ruotsalaisille köni, sehän se on, koska ne on aika vahvasti dominoinut tätä, mutta siellä on kovia tekijöitä, ei se ole. Se pelkkä lajittelu ykkönen ei se riitä, että kyllä siinä täytyy muutenkin vähän olla kartalla.
Suomessahan urheilusponsorointi on noin 100 miljoonaa euroa vuodessa, ja kun se muissa Pohjoismaissa on esimerkiksi 250 ja jopa 600 miljoonaa välillä, niin jotain me on tehty mun mielestäni vielä niin kuin pikkusen väärin, että koska ei tämä markkina sen pienempi ole, eikä ne urheilutarjoamat mahdollisuudet ole yhtään pienempi, niin aika paljon on vielä kirittävää. No, moottoriurheilu varmasti on erityinen, että siis tämä porukka, siis kymmeniä tuhansia ihmisiä tulee tänne, niin varmaan poikkeaa niin kuin esimerkiksi yleisurheilua tai lentopalloa tai hiihtoa seuraavasta yleisöstä. Mutta sitten on jo niin kuin täälläkin nyt tämmöinen esimerkki, että Hurrikaani Loima on kutsunut tämän yhteistyökumppaneitaan tämmöiseen tapahtumaan. Tämä on minusta hyvä esimerkki siitä, että miten voidaan niin kuin ajatella ja parantaa tätä ja ruveta tekemään tämmöistä yhteistyötä. Se varmasti kiinnostaa myöskin yhteistyökumppaneita enemmän kuin pelkkä semmoinen perinteinen paitaa tunnus ja sitten kaikki on hyvin. Että tämä tyyppiset, että tässä on paljon kehitettävää, että se on se hyvä puoli, että läheskään kaikkea ei ole vielä tehty. Moottoriurheilussa on kovat kulut ja se on varmasti niin, että tässä juuri sit sponsorit on erityisen tärkeitä, että niin kuin julkinen sektori on saattanut tukea joidenkin ratojen rakentamista, niin kuin IT-radas ollaan nyt mukana, ja sitten enimmäkseen siis se, mitä julkinen sektori, siis valtio ja kunnat tukee, niin kyllä ne on lähinnä tyyppiä tämmöiset karting-radat. Mutta tietysti varmaan se on niin, että kun niitäkin tuetaan, niin se poikii sitten monenlaista tähän moottoriurheiluun. Pysyykö näissä etukummit maassa vai lähteekö ne? Kyllähän ne aina ilmas, mutta sehän pyritään sillä kytkimellä ja tällä viilieparsilla. Täällä on tämmöinen, sanotaan viilieparsiksi, tuolla takana semmoinen pyörä. Joissakin on kaksi, joissakin yksi, joka ottaa vastaan sitä keulimista. Mutta kytkinmies ja kytkin ja moottorin teho, nehän on hirveän tärkeitä, että sulla on oikea määrä tehoa. Ja oikea kytki, ettei ole liian tiukka kytki eikä liian löysä. Että se etenee eteenpäin ja keulii vähän, mutta ei liikaa. Joo, siinä on seuraava veto, odotetaan kytkinä. Jota joka veto puretaan, vaihdetaan. Varmaan kannattaisi käydä semmoista vuoropuhelua, että miten tästä saisi niin kuin mielenkiintoisemman paketin kaiken kaikkiaan. Et siinäkin varmasti siis tutustuttaa katsojat, siis semmoiset, jotka eivät ole täällä, niin kuin lajiin ja sen lajiin. Tämähän on ihan mieletön, siis pelkästään tuon äänen kuuleminen. Pikkusen samalla, ennen oli formulassakin ääni, nyt se ääni meni, että nyt siellä on vaan se nopeat kiihdytykset ja nopeat jarrutukset. Mutta onhan tämä niin kuin mieletön laji, joka pitäisi pystyä esimerkiksi, jos ajatellaan TV:tä tai sitten nettiä, niin tämän lajin esille tuominen ja näiden laitteiden esittely ja sen valtava voima, ja jos ei se ääni sitten kokonaan kuulukaan, niin pystyy kuvittelemaan. No, oikeastaan meillä oli niinku tavoitteet sillä tavalla, niinku, että pystytään asiakkaalle luomaan elämyksiä, ja eipä voinut paljon parempaa ihmistä olla kuin Janne tähän kuvioon. Että Jannella on kumminkin tämä kiihdytysajotausta ja sitten on tämä mäkiyhti, ja me ollaan sitten molemmissa mukana. Ja meille on hyvin tärkeää, että näinä hiljaisena aikoina pystytään asiakkaalle tarjoamaan niin uusia kokemuksia ja elämyksiä. Ja sen takia Janne on meidän tavallaan sponsoroinnin kohde. Sulla oli vieraita täällä nyt viikonloppuna, niin mitä ne tykkäsivät lajista? No, kyllä tykkäsi joo, ja suurin osa vieraista oli justiin sitä semmosia, että jo näitä isoja autoja ennen ollut paikan päällä katsomassa, niin oli kyllä ihmeissään. Ja totesivat taas kerran sen, että kyllä se pitää paikan päällä nähdä, että ei sitä muuta voi ymmärtää sitä voimaa ja painetta ja muuta, mikä näistä autoista lähtee. Jos niin kuin mikä tahansa laji, niin se vaatii niin kuin siis ihmisiä, jotka rakastaa sitä urheilua ja sitä lajia. Ja semmoiset ihmiset, joilla se on niin kuin sydämen asia, niin kyllä ne vaan saa aikaa monenlaista. Ja mitä useammalla se on sydämen asia, niin se isompi tulos tietysti syntyy. Holo, it's track team. Tää on reikäpäiten tällainen kokoontumisajo. Pari kaverusta rupes tekemään rodia, jossa oli sitten vähän liikaa tehoa, piti ruveta tekemään kilpa-autoa. Tää nyt oli vähän niinku semmonen lähtöjä. Valittiin moottoriksi Y-lohko, koska sitä ei oikein muut rakentele ja itellä kokemusta moottorista 40 vuotta. Track racingissä mukana melko saman verran. Tällä hetkellä Euroopan nopein, ehkä Australian, ehkä jopa Uuden-Seelannin nopein
maailman kolmanneksi nopein Y-lohko. Aikaa 8.644, 245 kilometriä tunnissa. Tavoitellaan alle 8 sekunnin aikoja. Maailman ennätys 7.96. Siinä oikeastaan pääpiirteittäin koko homma. Hulluutta pienessä paketissa. Tietysti harrastekalustoa löytyy muutenkin. Mulla on vielä 5-7 Farmari Fordi, jossa ihan samanlainen tämmönen moottori. Ja ei tosin ihan yhtä tehokas, mutta kuitenkin. Ja ajetaan siviilissäkin amerikkalaisilla autoilla, eikä sitä muuten tällaista. Ja Fordi tietenkin, se on se ykkösasi. Jos on jotain rikki, niin menee kaikki aika. Sitten jos hommat pelittää, niin jos nyt kisaa edeltävinä iltoina on jonkinlainen talli-ilta ja sitten lähdetään kisoihin. Täällä on mennyt ihan kohtuu hyvin. Kaikkien vaikeuksien jälkeen otettiin 4-0 reaktio ja se on kai sitten lajittelu ykkönen. Ei voi valittaa. Tästä vaan jatketaan. Lähdetään vaikka siitä, että 23 vuotta on tullut turpa-autojen kanssa leikittyä ja ehkä kiihdytyshistoria lähti käyntiin 98 vuonna ihan katuautohommista ja silloin ensimmäisiä aikoja oli 10.6 sekuntia BMW:llä ja 211 loppunopeus, mikä tuntui aivan mahtavalta. Ja siitä sitten kipinä sitten lähti tietysti. Ja jos niitä nyt ei niitä P-ryhmäläisiä siihen lasketa väliin ja jätetään se pois. Ja Elorannan tiimin mukana ollut oppimassa tätä lajia ja siirrytään tähän Mustangiin. Ja tätähän me ruvettiin rakentaa 2011 ja käytiin jopa penkissä testaamassa moottoria silloin. Ja se hajosi vähän omiin pikkuvirheisiin silloin ja ei päästy 2011 testaamaan autoa, mutta sitten 2012 oltiin jo viivalla ja oltiin SPS-ryhmässä opettelemassa, mutta siltikin oli jo tavoitteena suoraan Pro Modified. Ja silloin käytiin 2012 vuonna yhden kerran tierpis kokeilemaan Pro Modissa, että miltä se tuntuu ajalla 668 ja 342 loppareita. Ja se tuntui ihan omalta lajiltaan. Ja sitten siitä lähdettiin 2013 vuonna testaamaan Modified-ryhmää ihan urakalla. Ja kipinä vaan lisääntyi ja lopparit kertoi sen puolesta, että moottorissa on voimaa. Ja kun muutama pari tipsiä saadaan ratkottua, niin tällä autolla voi ajaa todellakin lujaa joskus. No sitten 13 vuonna lopun päätteeksi oli kytkin, oli tietysti autossa ja huomattiin, että tässä ehkä joudutaan jotain pikkumuutoksia tekemään. Amerikan miehiltä saatiin avustuksia siihen ja 14 vuonna olikin sitten jo automaatti vaihdelaatikkona ja sitten rupesi tulemaan hyviä lukemia ja siitä kertoo puolestaan se jo, että viime vuonna pistettiin Euroopan mestari Mikki Kulkvist kyykkyy 595 aika ja 412.5 loppunopeus, että autossa on todellakin potentiaalia. Ja se oli meille todella tärkeä, koska se oli ensimmäinen 5 sekunnin puolelle ajanut turboauto Euroopassa ja tietysti Suomen ennätys samalla ja
lopparit kertoo sitä, että ei täällä kukaan muu pimeä ja tuohon lukemiin päässyt, niin se kertoo ja antaa sitten voimaa itselle ja uskoo, että tätä kannattaa yrittää. Järkeväähän tämä ei ole, mutta mitä sitä osaa hullu muutakaan tehdä. Rungon on tehnyt Tami Brander reiskaari ja myös korittanut. Moottorina toimii Brad Andersonin engineerin tekemä moottori. 480 kuutiotuumainen tuplaturpo, metanolimoottori. Turpat on Precisionin turpat Amerikasta. Aivan high-techia. Vaihdelaatikkona toimii ATI Transmission. Turbiini on Torque. Pro Torquen tekemä turbiini. Peränä Mark Williams. Kyllä tässä autossa on niin kuin kaikki palaset, mitä voi tällaiseen niin kuin laittaa kohdalleen. Ja nyt ollaan suunnilleen 3000 hevosvoiman luokkaa täällä ajetaan tällä hetkellä. Ja mä epäilen, että meillä on potentiaali sinne 4000 luokkaa. Ehkä voi olla vähän ylikin, niin päästään. Että sille on mahtava laite. Tänä vuonna meitä on 4 henkilöä tässä. Eli Jari Hiatanen, crew chief. Sitten moottorissa on Kettilrautio. Ja sitten perämiehenä meillä on Marko Karppinen. Ja sitten minä olen tässä neljäntenä. Eli 4 henkeä tätä hommaa viedään eteenpäin. Ja täytyy sanoa, että tiimihenki on aivan mahdottoman hyvä tällä hetkellä. Että tällä tsemppistä, niin tätä ei voi kuuneksi. Ja hommathan lähti käyntiin niin päin, että päätettiin lähteä Tierppiin testaamaan ensimmäiseen FIA-testiin. Ja siellä asiat meni paremmin kuin odotettiin ja tultiin kotiin ja piettiin nopea palaveri ja päätettiin lähteä Santa Podin ekaan FIA-osakilpaan. Siellä oli yllätys aika kova, koska 7 autoa ajoi todella lähekkäin ja siellä noustiin finaaliin. Ja finaalissa meidän epäonni sattui pieni siellä ja se kohtalo antoi meille kakkossijoituksen. Siitä kotiin pettyneenä, mutta todella onnellisena, koska asiat meni paljon paremmin, mitä oltiin odotettu. Siitä sitten kohti Tierppiä. No Tierppihän oli ihan hyvä, mutta vesisadehan pilasi kilpailun ja sieltä kumminkin Tierppi antoi meille 5.99 ajaksi ja huomattiin, että autoa pystytään säätämään niin kuin halutaan ja meidän tietotaito riittää. Että pystytään autoa moodaamaan ratojen mukaan, niin se oli meille suuri helpotus. Ja sieltä tultiin kotiin ja katseltiin pistetilannetta, kakkosena ollaan pisteessä ja elämä näytti valoisalta ja hymyili todella hienosti ja siitä innokkaana kohti sitten Suomen kilpailu Alastaroon. Happen Pro-tiimissä nyt kameran käyttäjänä. Mikä sun homma täällä on? No, mä laitan noita in-car-kameroita toiminta pääasiassa. No, mitäs teidän tiimi on nyt pärjännyt? Aivan hyvin, että Happen teki siinä uuden ennätyksensä. Ja no, noiden kameroiden takia varmasti, että en muutakaan syytä ole keksitty. Mä oon meidän suun ensimmäinen pro-tiimiläinen. Isä on ajanut Outlawta, mutta mä oon ensimmäinen pro-tiimiläinen.
Joo, ei. Siinä kaikki on mahdollista. Niin kauan kuin viimeinenkin lähtö on ajettu, niin sitten sen näkee. Congrats for both. Älä Nixon yritä mitään, sinne hyppää tuimaan nyt vaan ihan reilusti. Aha, siellä. Seuraava luokka meillä on Pro Monitor. Toit tänne sitten tämän uuden auton. Juu, tämä on pikkasen hieno peli. No kyllä, tämä sen 5000 työtuntia mulla otti, kun mä sain rakennettu, mutta kyllähän mulla menikin sinne pari vuotta. Joo. Tää on ilmeisesti aika paljon sun omaa kädenjälkeä. Kyllä tää on niinku ihan täysin. Mä oon niinku hitsannut kaikki saumat tässä. Tässä on muutama sauma, mitä kokki hitsas mekanikoita, niin oli mukana, mutta niinku pojathan oli kaikki kävi vuorollaan tallilla mulla niinku apuna ja katsottiin paikkoja ja systeemiä, että mihin laittaa mitäkin. Että eihän itse päärungon tekohan mulla oli sillä, että mä tekin sen noin 2 viikossa. Ja sitten sen jälkeen alkoi sitten se työnteko. Joo, tässä on niin paljon yksityiskohtia kyllä, että... No joo, kyllä tää niinku... Mä otin vähän niinku mallia fanikaaristakin tähän siinä, kun tehtiin. Kaikki johothan on uitettu runkoputkia myöten sisällä. Joo. Et jos menee kattoon tuolla muita autoja, niin nehän kulkee niin kuin nipussa tuossa vieressä. Joo, aivan hyvä yksityiskohta. Ja ne siellä on niin kuin sitten tehty kunnon läpiviennit tuonne putkeen. Niihin tehtiin putkesta sitten tukipala, että se ei siitä lähde ratkeamaan. Ja ihan samalla tuo korikin homma. Tämä on niin kuin Euroopassa ainoa tämmöisellä tyylillä rakennettu, että tämä on niin kuin noin 2 minuuttia kestää, kun ottaa tuon kopan pois ja pistää takaisin. Joo, se tää onkin niin erikoisen näköinen. Että näin kun on kori pois, niin tää on lyhyt kuin Batmanin auto. Ja todella maskuliinisen näköinen. Mut silloinhan semmoisiahan nää on. Että periaatteessa toi häntä osa, mikä tuossa kuuluu olla sen korin tuentaan, niin se on mulla korissa kiinni se päätö. Joo, näin on. Lukituksella tähän laittaa vaan kiinni ja se on siinä ihan samalla kuin se olisi muutenkin. Joo.